Tiedättekö mitä? Kun sinne tuli se hits-näyttely, mihin kaikki sai valita teoksen, ja me konkarit saadaan myös valita. Kuinka monta hiekkalaatikkoa näet? Kolme. Yksi, kaksi, kolme. Entäs Nuutti? Mitä sä näet? Kolme. Nuutimista. Hiekkalaatikko. Mitäs niissä hiekkalaatikoissa on, Nuutti? Lapsia. Mikä sun mielestä on kiva? Mä tykkään siitä hiekasta. Tykkäät myös siitä hiekasta? Mistä sä, Ameli? Vedestä. Näetkö sä tässä sen kiintiössä vettä? Missä kohtaa sillä on vettä? Ei missään. No, mutta jos Amelin mielestä on, niin minun pitää kysyä, että missä se on. Missä verkko? Okei. Okay. Mikä siinä on susta mukavaa tossa teoksissa? Tuo orantsi. Tämä orantsi, tämä paprikajauhe. Okei. Okay. Joo. Entäs inkeri? Tuossa teoksessa, mikä siinä on susta mukavaa? Mikä siinä on mukavaa? Sokeri on sinusta. Jokainen saisi vaikka yksin tulla käymään tuossa ja koskittaa yhteen laatikosta, koska nämä ainekset ei saisi mennä sekaisin. Hienoa edes. Sitten saat mennä istumaan. Saanko perätä sinne ikään?